Moi, eli tässä videossa mä näytän mun arvokkaimmat petsit ja joo. Eli tässä ne tulee. Eli tää on mulle arvokkain petsi tällä hetkellä. Tää on tosi ihana mäykkä. Sitten mulla on tää keltainen kissa. Ja tätä mä oon vähän muokannut. Mä oon ottanut tosta nenästä sen pinkin kohdan pois. Tai niin. Ja mä laitoin tuohon hännänpäähän oranssia ja vähän kimalletta. Ja näissä korvissakin on ollut kimalletta ihan vähäsen. Sitten mulla on tää seisova. Tääkin on tosi ihana. Ja joo. Ja sitten mulla on tämä seisova. Tääkin on tosi ihana. Ja tällä on toi sininen magneetti. Sitten mulla on tää harmaa kollia. Ja tätä mä oon taas vähän muokannut. Eli mä laitan tuohon ton arven, noi pilkut tonne. Ja tuohon hännänpäähän ton mustan. Ja nenää vähän. Ja täällä on sinne magneetti. Sitten mulla on tää ihana kokkeri. Mä en tiedä nyt, että ketkä käyttää tätä tyttönä ja ketkä poikana, mutta mä käytän tätä ainakin poikana. Tää on punainen magneetti. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, eli Popular Collie. Ja tää on siis Sage. Tuolla on vähän mennyt tolleen tosta, mutta mua ei se haittaa ollenkaan. Tän kuono on vähän kulunut ja muutenkin pikkasen kulunut, mutta mua ei haittaa. Punainen magneetti. Joo, eli ne on mulle ainakin arvokkaimmat petsit. Ja joo. Eli nää ei oo vaihdossa, mutta voi tarjota jotain, koska aina ei voi tietää, mitä toinen tarjoaa. Joo. Ja muitakin videoita on tulossa pian, kunhan mä ehdin niitä tehdä. Moikka!